kaikki mahdollisuudet mitaliotteluihin. Sarja 68 kiloa, Tapio Sipilä vastaan Neuvostoliiton Aslaudin Abajer. Uusi nimi arvokilpailuissa neuvostoliittolaisilla nyt mukana, mutta kova nimi on. Numerot ensimmäisen jakson jälkeen ovat nimittäin Sipilän kannalta 3-8. Siellä Toivo Sillanpää käy kovasti selittämässä, koska tuossa Sipilän yksi vyörytys jätettiin huomioimatta ensimmäisellä jaksolla. Siellä vaadittiin 2 pistettä lisää, mutta ei sitä vain taululle ilmesty. Näin numerot ovat 3-8, kun Sipilä käy taistoon toiselle 3 minuutin jaksolle 5 pisteen tappioasemassa. Bulgarian Gentsev, Unkarin Repka, Sipilä ja Abajer ovat tässä lohkossa vielä mukana. Sipilä ja Abajer puhtaalla pelillä. Gentsevillä ja Repkalla kummallakin on 1 tappio tilillään. Puoli minuuttia toista jaksoa nyt painittu, eikä toistaiseksi mitään ole tapahtunut. Matto Tuomari esittää tiukasti Sipilälle toista varoitusta, Kreikan Drossos, mutta hän ei saa taakseen Turkin Jabasia, joka on arvostelutuomarina tässä ottelussa, ja näin tuo varoitus ei ainakaan vielä mennyt läpi. Ensimmäisellä jaksolla neuvostoliittolainen Sipilän varoituksen jälkeen nyt Tapiolle tuo toinen varoitus tulee. Niin, ensimmäisellä jaksolla Abajer tempasi Juntasta 5 pistettä. Ja vei sitten vielä käsivarresta 3 pisteen arvoisesti. Katsotaanpa nyt Tapsa tarkkana. 2 varoitusta on tilillä, yhteenkään lisävaroitukseen ei enää ole mahdollisuuksia. 3. varoitushan tietäisi ulosmenoa. Nyt Tapio puolustaa aika mukavasti tuossa matossa. Abajer ei saa siinä mitään aikaa, mutta ei myöskään saa vielä lupaa lähteä nostaa ottelijoita pystyyn. Tuo Matto Tuomari vaikka moneen kertaan siinä yritti, ja näin tulee vyörytys, siitä 2 pistettä lisää Abajerille, ja näin 30 Tapion kannalta tilanne. Minuutti 22 sekuntia aikaa jäljellä. Merkillisen pitkään siinä annettiin Abajerin yrittää, ja onnistui hän sitten vihdoin ja viimein tuossa vyörytyksessään. Ja nyt on Tapsa sitten kovan paikan edessä. Minuutti 15 sekuntia ja 7 pisteen tappioasema. Tarvittaisiin 1 3 pisteen ja 1 5 pisteen vienti ennen kuin tämä alkaisi näyttää mukavalta. Näin tulee Abajerille ilmeisestikin toinen varoitus aivan näillä hetkillä. Arvostelutuomari sitä esittää, ja nyt Matto Tuomari, ja nyt se sitten tulee. 42 sekuntia aikaa jäljellä, ja näin Abajer joutuu nyt alle mattoon, ja nyt on sitten Tapsan mahdollisuudet, viimeiset sellaiset. Tarvittaisiin 5 pisteen nosto ja sitten vielä hieman muuta perään. Pelkkä nosto ei riitä. Mutta Abajer on ainakin ensimmäisellä jaksolla puolusti matossa suhteellisen hyvin Sipilän yrityksiä vastaan, ja nyt kumpikin ottelijoista on jo tietenkin suhteellisen väsynyt, ja jos siinä Abajer nyt pelkästään pakenee, niin siitäkin voi tulla varoitus. 20 sekuntia hieman päälle on vielä otteluaikaa jäljellä, mutta ei lähde Abajer vyörytykseen eikä lähtenyt nostoonkaan. 15 sekuntia, nyt otteluaikaa, ja sitten Tapio yrittää viedä väkisin, mutta ei jaksa enää. 13 sekuntia jää vihellyksen jälkeen otteluaikaa jäljelle, ja kyllä tuon 7 pisteen kiinni kurominen on toivoton tehtävä. 8 sekuntia enää, ja näin Tapio Sipilä kokee ensimmäisen tappion näissä Euroopan mestaruuskilpailuissa, mutta pysyy toki vielä pelissä, ja hänellähän on voitto Gentsevistä, joten mikäli hän voittaa Unkarin Repkan, niin siinä tapauksessa Sipilällä mahdollisuudet pronssimitaliotteluun.
Aslaudin Abajär Neuvostoliitto voittaa Tapio Sipilän pistein 10-3.